En mä viittynyt. Ne lähti tästä. Tää on paremmat paikat kuin tulee aika. Ei täällä vielä pistettua. No niin JP, paikat on vähän jumissa playoffien jälkeen, mutta mieli on varmaan aika hyvä tällä hetkellä. Minkälaiset fiilikset on just nyt, kun katselet tätä? Tässä on varmaan 10-15 000 ihmistä tullut juhlimaan teidän voittoon. Kyllä tää siitä juhlasta tekee ainutlaatuisen, että jos me täällä jätkien kanssa keskenään oltais hallipihassa, niin ei se nyt kovin kummosta ois. Ihmiset ne juhlat tekee. Kiitos kaikille, ketkä on tullut paikalle. Tämä on kysymys, mikä sulta on kysytty monta kertaa viimeisten 4 päivän aikana, mutta kerro se nyt myös tälle juhlayleisölle. Miksi te
olitte niin hemmetin hyviä tänä vuonna? No siihen on varmaan monta syytä, mutta kyllä varmasti se isoin syy on se, että me oltiin paras joukkue, me oltiin kaikista tiivein joukkue. Meillä jokainen antoi kaikkensa sen eteen, että joukkue voitti ja siellä tuli hetkiä, kun vastustajat välillä sen unohti. Ei tehnyt ihan kaikkeensa joukkueetta ja ne on ne pienet hetket, että mitkä ratkaisi tämän homman meille. Et meille ei tullut niitä hetkiä. Palataan vielä pienet hetket tuohon maanantai-iltaan. Se hetki, kun Ekin laukaus upposi tuonne verkon perukoille. Minkälainen hetki se sulle henkilökohtaisesti joukkueen kapteenina oli? No mä näin itse asiassa 10 minuuttia sitten ensimmäisen kerran sen maalin ja Valehtele. En valehtele. Me oltiin... Ei, kuunnelkaa loppuun. Oltiin Koskisen Kalle ja Malmivaara Ollin kanssa siinä penkillä ja kaikki muut hyppäs pois siitä, niin varmasti oli kaikilla isoin riemu siitä, että ei tarvi enää itse hypätä sinne kentälle. Se oli tupla riemu, että ei tarvi enää pelata ja sit vielä, että meidän jätkät hyppi sinne juhlimaan, niin kyllä se oli mahtavaa ja kaikkineen vielä se taistelu, mikä me oltiin siihen lyöty, niin se viimeinen laukaus, kun sen kuuli, että se menee sinne maaliin, niin kyllä se oli semmoinen iso helpotus ja mahtava fiilis. Tämän kysymyksen tuun kysymään joka ikiseltä teiltä pelaajalta tänä iltana haastatellaan. Mikä on sulle ja mitenkä iso merkitys sulle on tällä fanijoukolla ja keskisuomalaisella kiekkoyleisöllä? No, kyllä tää on aivan huikeeta tää meidän faniporukka ollut koko kauden ja nyt vielä kaikki tää huipennus, että ei se kummosta olisi tuolla pelata joukkueen kanssa, jos siellä ei olisi ketään kattoo ja ketään ei kannustas meitä niin kuin tosiaan, että ei täällä nyt olisi varmaan keskenäänkään kovin kummoset bileet meillä. Niin, kyllä ne fanit ja ne kannattajat niin kuitenkin loppuviimein tekee sen fiiliksen ja kyllä meillä on Suomen parhaat fanit. Jokainen fani, jokaiselta fanilta täältä, ei jokaiselta, vaan on otettu aina pelaajalle yksi kysymys. Tämä on fanien kysymys sulle. J.P. Hytönen, joukkueen kapteeni, KHL vai NHL? Siis millä lailla? KHL vai NHL? No, niistä kahdesta, niin mä oon... No enemmän tulee katsottua NHL:n tuloksia teksti-TV:ltä. Kapteeni J.P. Hytönen! Ja jotta tänne saadaan enemmän todellisia kiekkoihmisiä, niin otetaan paikan päälle eduskunnan ykkösketju Keski-Suomesta. Vasen laitahyökkääjä Teuvo Hakkarainen, oikea laitahyökkääjä Mauri Pekkarinen ja keskushyökkääjä Sinuhe Wallinheimo. Sinut on, Teuvo, nähty usein tämän kauden aikana seuraamassa Jypiä erinäisissä paikoissa. Missä olit, kun mestaruus ratkesi? Valitettavasti minä olin sängyssä nukkumassa ja kun Jyp voitti, niin sinkku soitti mulle ja sanoi, että herätys, että Jyp voitti. No sitten Mauri Pekkarinen, onko syy se, mitä varten jätit keskustan puheenjohtajakilpailun väliin, että pääsit Jypin kultajuhliin? Juuri näin. Asiat pitää panna aina tärkeysjärjestykseen ja tätä suurempaa juttua ei ole olemassakaan. Onneksi olkoon Suomen mestarit ja onneksi olkoon ja kiitoksia. Aivan mahtava faniyleisö. Ilman tätä porukkaa Jyppi olisi voittanut. Onneksi olkoon. Sinkku, siis anteeksi, herra kansanedustaja, senaattori Wallinheimo. 3 vuotta sitten sä seisoit täällä lavalla. Te olitte
olitte silloin Suomen mestareita. Minkälainen fiilis tällä hetkellä, kun katsoo jätkiä riemua? Aivan sanankuvaton fiilis, että on tää niinku upeeta, että jopa silloin olin Radio Jyväskylässä selostamassa peliä ja herkistyin ja pippalinssissä siinä yritin sitten sanoa jotain, en tiedä yhtään mitä sanoin, mutta se tunne, minkä mä tiedän, mikä noilla jätkillä tuolla ylhäällä on, se on aivan sanoin kuvaamaton ja kohta kun te tulee tähän teidän eteen ja näkee teidät kaikki ja tuntee sen fiiliksen, mitä te heille välitätte, niin voin kertoa, että siellä on jätkät niin herkkänä kohta, että miesrakkautta ilmassa. Annetaan tällä kansanedustajajoukon Keski-Suomalaisen ykkösketjulla nyt puheenvuoro. Teillä on jotain pientä tuolle meidän kapteenille, kultakapteenille J.P. Hytöselle. Joo, tässä on Keski-Suomen kansanedustajien onnitteluadressi ja ojennan sen nyt tässä J.P. Hytöselle. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja ihan JP:lle mun täytyy antaa pieni henkilökohtainen lahja, että me ollaan melkein naapurismiehiä, tai ollaankin suunnilleen naapureita, ja koko viikon mä oon saanut lukea lehdistä, kuinka upea johtaja hän on. Ja onhan hän niin kuin todella upea johtaja, ja sitten kun sulla joskus ura päättyy, joka toivottavasti ei pääty vielä 10 vuoteen, niin varmasti susta tulee suuri johtaja johonkin isoon johtamisfirmaan, ja mä annan sille kalvosin napit. Musta tuli vaan kansanedustaja, mutta sä voit olla johtajana sitten, kun sulla on hienot kalvosin napit. Kiitoksia Sirve Valheimo, Teo Akkarainen, Mauri Pekkarinen ja J.P. Hytönen. Hytöstä nähdään tässä hetkisen päästä vielä kyllä uudestaan. Otetaan uudestaan vielä sisälle The Rivers of the Mars ja sen jälkeen mennään Jypikylä fiiliksiin. Tällainen määrä miesrakkautta meinaa vetää meidätkin hiljaiseksi, mutta vedetään vielä Jypin kotikaupungin sankareiden ja Teuvo Hakkaraisen kunniaksi yksi biisi rakkaudesta. Jossain vaiheessa. Te varmaan playoffeissa, sori, Nykäsen Matti ei ole tänään paikalla. Matti on tekemässä reality TV-sarjaa tällä hetkellä. Hahmoa, jotka te tulitte ja näitte varmasti tuolla playoffien aikana, oli Jypin tämän vuoden maskotit. Nyt ei ole mystinen taikuri, vaan pyydetään pikkuhurrikaanit paikan päälle. Trombi ja kombi! Trombi ja kombi on juhlinut 4 päivää putkeen. Pullo kirkasta, Jonne Virtasta, FP, ei enää hiljasta. No niin, pidetään ääntä nytte! Pullo kirkasta, Jonne Virtasta, FP, ei enää hiljasta. Ennen viikkoa erää, homma ratkee, et pysty pinnalla, meillä on happee. Köyhän lammen vieressä kirittäre, 102.5 radioon kirittämme. Ei Söder pärje, ei heijäs värje, meillä Helge ja FP perhe. Koketuukes on valjota Eermani, et pääse rinnalle vaikka kuinka reenasi. Passan pallon, Karilta Marsulle, matsi pari lähes Karilta Harjulle. Aha, kysä tiedätte, hitokselta ja antaa harjoitella jee. Aha, joudut pysähtymään, tultu käymään meidän Jyväskylän
Jyväskylään. Aina mä tuun rakastamaan tätä. Jyppikylä. Eikä sua koskaan jättää. Jyppikylä. On hurrikaani, on Grand Stari, Jaguarit ja Barbraki. Sammu katu, sieltä oppi japi. Jyväskylä, oma fight clubi. Vastustaja viedä taas kerran sumpille. Jippijunut painaa monnarin pumpille. Treenistä kaupan kautta bisse himaa. Hiu viedä kepukiskalle tai pizzeriaan. Aha, kyllä sä tiedät sen. Hipokselta ja alta harjukellojen. Aha, joudut pysähtymään, kutut käymään. Meillä on Jyväskylä, aina mä tuun rakastamaan tätä. Jyppikylä. Eikä sua koskaan jätä. Jyppikylä. Täällä oot aina kovassa seurassa. Jos et miellytä, viedä kuka teurasta. Nytkäs se Matti ei enää mäes lentele. Valolta varjoon pommin tertele. Pessi näytä meille kynä jo. Kerro kuinka hyvä mesta on. Jyväskylä on. Jonne Virtanen, terveiset Kaasani. Ei vitti puhuta, koska laastari. Yeah! Onks täällä hyvä meininki siellä, ha? Mulla on todellakin fyysinen presence eli FP Jyväskylä. Pelataan putista, mutta tehdään myös huumoromusiikkia. Ja nyt me halutaan, että vedetään kaikki yhdessä tää kertsi. Valmiina, ha? Aha, kyllä sä tiedät sen. Hipokselta ja alta harjukellojen. Aha, joudut pysähtymään, kutut käymään. Meidän Jyväskylä, aina mä tuun rakastamaan tätä. Jyppikylä. Eikä sua koskaan jättää. Kiitos. FP Jyväskylä tulee tänne paikan päälle. Vielä kertaalleen tämän illan aikana, mutta jos joku tarkkasilmäinen huomasi, niin paikan päällä oli myös Suomen mestareita Harri Pesonen ja Sami Vatanen! Jokainen joukkue tarvitsee sitä kokemusta ja iän tuomaa fiilistä, mutta niin myös tarvitsee nuoria uusia tähtiä. Mä väittäisin, että tässä on kaksi aika kovea nuorta tähteä. 44 Sami Vatanen! Ja 82 Harri Pesonen! No niin, Pessi, tässä on jokunen päivä mennyt aikaa mestaruuden ratkeamisesta. Minkälainen pössis ja fiilis on just tällä hetkellä? Aika kova. Aika kova on Kyllä tässä vähän makaroniksi veti jalkaa, kun hyppäsi tähän lavalle ja katsoi tätä pössistä, mikä täällä on, niin ei voi muuta kuin hattua nostaa jyväskyläisyleisölle. Kiitos. Koko joukkueella oli tänä vuonna aivan huikea kausi, niin kuin kaikki tietää. Mestaruus on mestaruus ja paremmin ei voisi kautta pelata, mutta niin myös teidän ketjulla ja sulla henkilökohtaisesti. Minkälaisia fiiliksiä tää tulevaisuuteen sulle tää kausi jättää? Täällä huudettiin, että NHL. Ei katsotaan ensin, kun Sami painaa siellä Selänteen kanssa yhden vuoden ja katsotaan, kyllä Jypissä jatketaan. Mennään vähän semmoiseen henkilökohtaisempaan juttuun. Sen jokaisen maalin jälkeen, kun äijä on siellä tietyssä päässä sen maalin vääntänyt, niin se tietty kohta on hallista, mihinkä se ensimmäinen tervehdys menee. Ja se pieni hymy ja heitto, kenelle se oikein kuuluu? No, tyttöystävällähän se menee tietysti siihen ja sinne vaan isot kiitokset, taas on iso tuki tullut sieltä ja pääsee naisitkin tänään juhliin meidän kanssa vähän. Aika herkkää hei. Pienet aplodit ehkä. Jokaiselta pelaajalta niin kuin JP:ltäkin ja
teiltä kummaltakin tuun kysymään tämän kysymyksen, niin myös sulta nyt. Mitä fanit sulle merkitsee? No, kyllä se tekee tästä jutusta sen, että tää on arvokasta ja näkee, että ihmiset seuraa ja katsoo mitä me touhutaan ja jaksaa vapaa-ajalla tulla hallille joka viikko, vaikka ei ehkä aina sitä huumaa siellä ole, mutta yritetään sitä tarjota ja siellä kentällä ja ei muuta kuin isot kiitokset vaan jokaiselle, joka on Jypin väriä tunnustanut. Ja sullekin fanien antama kysymys. Tuleeko poika käymään sinun mukana tänä vuonna Nisulanmäen koululla? Katsotaan, että ensin varmaan konkarit vie sen kotiin ja näyttää siellä ja on se hieno käyttää vähän Muuramen kylilläkin sitä siellä ja katsotaan. Harri Pesonen! No sitten Sami. Ei mennyt tämä kauskaan, pakko nyt hetkeksi palata niin kuin oltiin ajateltu, mutta varmasti se mestaruus maistuu sinustakin ihan täsmälleen yhtä hyvältä, vaikka tuo jalka sai pienen iskun tuossa Playoff alkuvaiheessa. No ei, totta kai se maistuu, että ei mitään, jatkeikolla on nautittu elämästä nyt ja mitali se on mullakin kaulassa tässä näin, niin mikä sen parempaa. Miten vaikeaa oli seurata noita loppupelejä katsomusta? Onko se jännempää olla siellä kuin itse boksissa? No joo, täytyy sanoa, että en pystynyt finaalin kahta viimeistä erää katsoa ollenkaan, että olin siellä kopissa ja jännitin puhelimen kautta. No minkälainen sulla oli fiilis, kun kuulit ja huomasit se, että ekin maali sisään meni ja ratkaisu tuli ja mestaruus on teidän? No ei siinä, heitettiin pipo pois ja lähdettiin jäälle juhlimaan poikan kanssa. 3 vuotta, Sami, sulla takana SM-liigaa ja mitä suuremmalla todennäköisyydellä kesällä kutsuu merten taakse ja iso, mahtava NHL. Mitä sä oot saanut mukaan näistä 3 vuodesta SM-liigassa täällä Jyväskylässä ja Jypissä? No ei, totta kai ne on kehittänyt pelaajana ihan älyttömästi ja tämmöisessä organisaatiossa saanut olla täällä ja näiden fanien kanssa, niin mikä sitä hienompaa, kattokaa nyt, porukkaa löytyy. Nähdäänkö Sami Vatanen vielä jossain vaiheessa takaisin täällä kotoisessa Keski-Suomessa ja Jypissä? Totta kai. Ja ihan pieni kysymys tuon loppuun, kun toilla Pessi heitti ton selänne pointin, niin vanha mies ja sillä on paljon opittavaa, niin mitä sä mennät Teemulle opettaa ensi kaudella? En tiedä, Jypin kyllä ykkösen. Wow! Harri Pesonen, Sami Vatanen! Nämä herrat saapuvat vielä tänne paikan päälle siinä vaiheessa, kun poikakin tulee, mutta nyt throw it back to you. By now you should have somehow realized that you got it too. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the worries on the street, that the fire in your heart is hell. I'm sure you heard it all before, but you never really held it down. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads you have to walk wind down, and all the lights that lead us there will blind down. There were many things that I would like to say to you, but I don't know how. Oli suht helppo huudattaa 1500 henkistä logomaa viime perjantaina. Ja olisi tosi nasta kokeilla, että miten tää homma menee, kun yleisö on nyt 15 000 henkinen. Katsotaan miten käy. See the storms set in your eyes, see the thorn twist in your side.
and I wait for you. Out of hand, twist of fate, a bit of nails, she makes me wait, and I wait till for you, with or without you, with or without you. Through the storm, you reach the shore, you give it all. Put out one more, and I'm waiting for you, with or without you, with or without you. I can't live with or without you. Yeah, you give yourself away. Yeah, yeah, you care, and you care, and you give yourself away, with or without you, with or without you. I can't live with or without you. Whoa, come on. Mahtavaa! Hyvät jatkot teille. Meikäläinen lähtee. Nähdään taas. Thanks. Kiitos Mikko Sipola. Annetaan vielä Mikolle yhdet aplodit. Toista ratkaise mestaruuden. Tervetuloa, please welcome Erik Berlin! What do you say about that one? There's no words for this. I mean, you have to be up here and really see it for yourself. This is truly, truly incredible. And it explains everything of why I came back to this city to play. Eli Eki sanoi, että tämä on aivan käsittämätön fiilis. Tämä pitäisi itse kokea täältä lavalta. Ja tämä on se syy, miksi hän tuli pelaamaan Jyväskylään takaisin. Eki, we go back a couple of days back on Monday night. First overtime, little bit under 7 minutes, well played. You get the puck. The puck went to goal. What are your feelings about that moment right now? It's funny because since Monday, I haven't been able to come down from that rush. My heart keeps beating 100 miles an hour. I can't sleep, I can't eat, but I guess I can drink a little. But truly the feeling was, when I scored the goal, the best feeling was to see all my teammates coming and for us to celebrate that moment together after all that we've been through. It was a huge sense of satisfaction.
Eli kysyn Erkiltä, mikä oli fiilis tuon ratkaisevaan maalin jälkeen, niin edelleenkin sydän hakkaa ja on vähän vaikea kuvailla sitä tunnetta, mikä tuli. On vaikea nukkua, ollut vaikea syödä. Ehkä vähän vettä on tullut juotua tässä viikon aikana, se on hiukan helpottanut, mutta se fiilis on ihan käsittämätön. What was the hardest part during this season for you? I feel that as a team, the hardest thing was, well, there was a couple things. We had a rough start to the year with everything that happened. It was not what we were looking for. And also, during the season, we lost a lot of players to injuries, some very important players, and I thought that at that moment, that's what brought us even closer as a team. And I thought that's what carried us into the playoffs, because we suffered the same thing. We lost a lot of great players along the way, but other guys came in, did the job. We stayed really close as a team and believed in each other. But the most important thing, we had the biggest support from our fans, and that's what counted. Eli kysyin Ekiltä sitä juttua, että mikä oli vaikeinta tässä kaudessa. Tietysti lähtö oli vähän hankala, sitten ei ollut semmoinen fiilis, mitä jätkät oli itse halunnut. Tippu vähän kovia pelaajia, tärkeitä pelaajia pois, mutta fiilis ja se joukkueen henki oli kaikkein tärkein, ja tärkein kaikista olitte te. On the Monday night, you had the privilege to have your wife and kid to see you won the Finnish championships. What did you feel about that one? It's been a tough time. So, tough question, but you know, when they got to be there, they came early in the morning and were able to see that game, and to have my wife and my little boy see that moment and to live that moment with me was something that I'll carry forever in my heart, and it was very, very important to me, because last 3 years we went through a real tough time and having to live this kind of life, but it's a big sacrifice, and hats off to my wife, who's been incredible through all this and supportive, and you know, so strong, and at home alone with the kids. So you know, I can't do it without her, and you know, but you know, it was special for me to have them there. Eli Jäkki puhui siitä, että miten tärkeää oli, että vaimo ja lapset olivat katsomassa tuota peliä, niin kyllä se voi kuvitella 3 vuotta maailmalla pelaamassa, vaimo ja lapset on koko ajan jossain tuhansien kilometrien päässä, niin se tunne, että he saa jakaa sen hetken oman perheensä kanssa, oli aika tärkeä. Mä luulen, että tää on yksi syy sitä varten Jyppi oli niin hyvä kuin tänään. Me Ekin kanssa puhuttiin, we talked just backstage about this line what's coming from there, one more year. Mitä te olette mieltä? One more year! 1 vuosi vielä vai? So Eki. Maybe one more year. I have to answer this correctly, but you know, at this time, I think everybody knows, I just explained how hard things have been at home and living this kind of life. And anybody who has families and kids and everything understand, I think, how important family is. Family comes first, no matter what. But I feel that at this moment, if I'm gonna play again, I don't see myself playing anywhere else than right here, and you can put the pressure on Mr. Stepanen. Kysymykseen tuosta, että pelaako Eki vielä 1 vuoden täällä, niin me kaikki varmasti ymmärrämme, miten vaikeaa tuo päätös tulee olemaan. Se, että perheestä on joutuu olemaan niin paljon poissa erosta, niin kuin Eki sanoi, perhe tulee aina ensimmäisenä. Mutta jos missään Eki enää tulee pelaamaan, se on tuo areena tuolla, Synergia-areenalla, numero 11, number 11, Eric Perrin! I love you, Jyväskylä! One of our fans wanted to ask me this one question. What is the longest time you spend in the sauna in a row? Ha!
Eli kysymys kuuluu, kuinka pitkään yhtä soittoa Eki on saunonut? It's funny story. When I first came to Jyväskylä, we had a competition for first year players, and who was going to stay longest in the sauna. And I'm proud to say that I won the competition. Eki on Jypimiestä kovin saunomaan. Kiitoksia Erik Perrin! Käsiä yhteen Jyväskylä, come on! Laulakaa Jyväskylä! Ei riitä! Come on! Onks täällä sankareita? Sitten lauletaan! Ja kaikki laulaa! Keitä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarimiehet, joita koko valtakunta arvostaa. Ei kuulu! Keitä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarinaiset, jotka tosi työstä palkintonsa saa. Ja nyt Jyväskylä laulaa! Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. Me ollaan sankareita elämään, ihan jokainen. Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. Me ollaan sankareita elämään, ihan jokainen. Keitä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarinaiset, jotka tosi paikan tullen pelkäävät. Hei! Keitä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarimiehet, jotka rahaa kadun kulmalla kerjäävät. Ja tää on teille kaikille! Lauletaan! Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. Me ollaan sankareita elämään. Hei! Ihan jokainen. Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. Me ollaan sankareita elämään. Ihan jokainen. Ja sitten hoinataan! Kädet lähtee täältä! Mitä ne on ne sankarit? Elokuvan sankarinaiset, jotka kauneudella kaikki lumoaa. Mitä ne on ne sankarit? Elokuvan sankarimiehet, jotka heikompansa tieltä kumoaa. Ja nyt ääntä! Me ollaan sankareita!
Ai että mä nautin, kun tuli viime vuonna ostettua Jypin kirpparilta tää 11 vanha Jypin pelipaita, Ekin paita. Eki ihmetteli äsken, että mikä ihmeen paita tää on, ja Sinkku sanoi, että ne on Koskisen Kallen kanssa pelannut näillä junnuna. Mennään seuraavaksi duunarimiesten biisiin. Suomessa tarvitaan duunarimiehiä. Ei välttämättä aina niitä, joilla on ne hienommat autot, huvilat, digitelevisiot, rahaa, vaan ne duunarimiehet, jotka täälläkin parkkipaikoilla tekee mahdolliseksi sen, että tänne ihmisten on turvallista tulla autoilla, ja ne kaikki järjestysmiehet, ne on niitä duunarimiehiä. Tää biisi on seuraavaksi kaikille duunarimiehille. Biisi nimeltään Halu sitä miestä! Jos haluut sitä miestä, niin hala sitä miestä. Et huvilaa rahoja tai Audia nelosta. Jos haluut sitä miestä, niin halu sitä miestä. Ota kiinni ja pussaa. Jos haluut sitä miestä, niin hala sitä miestä. Et huvilaa rahoja tai Audia nelosta. Jos haluut sitä miestä, niin halu sitä miestä. Ota kiinni ja pussaa. Kaikki tapahtui sattumalta. Tuntui aivan uskomattomalta. Pokasit mutsi lisävassa, ei mitään hakkaraa. Show, mennä satsiin! No ei know, mitä veikkaat? Kukroppa huta rasvaa, sporttia, sofapekki, urheilujuhla. Liputihutaloissa, saloissa, ladoissa, monenlaista mönkiä asuissa, karuissa. Kohti isojen kestien, noudaks sotaleskien, sinne jäi kotiin itkien. Tulta päälle koko mimmi liikaa. Voisin olla teidän jumppapallo. Trenikausi se on mallasta makkaraa. Lisämassa ei mitään hattara, ja sitten kippari. Kippari ja poju. Pistä matskuun päätylhäällä. Kiviä taskuun. Tuleva kataka ajoasemasta. Minä olen jo ohi. Tykkään alivoimasta. Se ei estä mua raastamasta. Lopun otti aina vastustaja haastamassa. Alivoimalla tai heikolla jäällä. Jep, kippari on pelipää. Jyväskylä laulaa. Tulta päälle koko mimmi liikaa. Voisin olla teidän jumppapallo. Kun kausihelke alkoi, niin kuvittelitko, että se on tällaista, kun kaus päättyy? No en oikein, aika nöyräksi vetää tällä hetkellä, ettei oikein niinku riitä sanat kuvailee tätä fiilistä nyt. Aivan huikeeta. Moni puhuu siitä, kun pelataan tiukkoja pelejä ja mennään jatkoerille ja niin edespäin. Ja te maalivahdit olette siellä tietyllä tavalla itseksenne tolppien välissä, niin sano nyt suoraan, miten paljon jännitti maanantaina? No kyllä maanantaina ehkä vähän kakka hakkas kalsareita yhdessä vaiheessa, mutta siis niinku... Se on se vahvuus ollut meillä koko vuoden tällä ryhmällä, että siinä vaikka vähän jännittää, niin voi luottaa siihen vieruskaveriin ja sen tietää, että ne tekee kaikkensa, että sulla olisi hyvä olla, niin ei oikein muuta osaa sanoa. Minkälainen merkitys näillä faneilla on sulle henkilökohtaisesti? No onhan tää nyt ihan mieletöntä niin kuin se, että tuossa finaalien aikana ennen finaalia puhuttiin, että Lahdessa on hirveä kiekkobuumi, mutta mun mielestä Jyskyläinen on näyttänyt tänään taas viimeistä, että missä se kiekkobuumi. Pari kysymystä tähän ennen kuin päästään vielä Poju Estaradille ja ruvetaan ottaa pikkuhiljaa poikaa tänne. Sä oot kuulemma kova mies skrätsäämään. Teitä on 2 kovaa miestä Jypissä. Sinä ja Jääskeläinen. Kumpi on kovempi DJ? No kyllä Jäsä siinä hommassa on aika selvästi vielä parempi. Et sillä on ainakin kokemusta vähän enemmän kuin mulla näistä hommista. Et kyllä mäkin voin pienet aina jossain vaiheessa vetää, mutta kyllä Jäsä osaa hallita noita laitteita vielä paremmin. Ja sitten fanien kysymys sinullekin, Helge. Paljonko nousee äijällä penkistä? Ei paljon. Ei, aika paljon vähemmän kuin Viitasella.
Mutta Mikko Viitanenhan on kuulemma Jumala. Vielä vähän isompi. Riku Helenius! Ja sitten H-hetki lähestyy. Paju takaisin estradille. Tervetuloa ja paitaa lentää näköjään. No niin, ennen sitä H-hetkeä mulla on ilo ja kunnia toivottaa tervetulleeksi tänne lavalle hyvä ystäväni Sakari Kuosmanen. Kun multa pyydettiin tuon kotikisalevylle biisiä, niin hetken mielijohteesta tuli semmonen, että mitä mä enää näitä tämmösiä rallin renkutuksia tekemään, että tehdään jotain ihan jotain muuta. Kotikisat lähestyy ja rupesin muistelemaan omaa urani ja miten mä oon täällä Jyväskylän jäähallissa. Mä oon 6-vuotiaana oikeesti isä tuonut tänne kattoon matseja ja Jyp HT-aikaa ja ite aloittanut 6-vuotiaana lätkä. 6-vuotiaana portailla mä istuin, isä otti matsiin mukaan. Käten lätkäliikoja innokkaana seurasin, suuresti se hämmenti. Pelaaja kun ennen kiekkoa siniviivan ylitti. Meihin syttyi jo pienenä suuren suuri kipinä. Kuinka paljon ovelampi aina etunenässä. Helsingistä tuli 8, joka aika nopeasti salamana multa karkuun. Ja sitten arvoisa yleisö on ottaa aika esiin Suomen mestari. Ja tästä lähtee tärkeimmät otetaan. Varmasti voi sanoa ehkä ensin huoltajaporukkamme Kari Virpiö, Pekka Vesamaa ja Kari Jääskeläinen. Lääkäri Juha Salo ja fysioterapeutit Vesa Puustinen ja hieroja Jussi Puhakka. Joukkueen valmennus, valmentaja joukkueenjohtaja Jesse Välling, valmentaja Marko Virtanen ja päävalmentaja Jyrki Aho. Seurajohto paikan päälle, markkinointia Kari Tinis, pelaajakoordinaattori Jukka Holtari ja toimitusjohtaja Jukka Seppänen. Gladiaattorit lavalle. Joku sanoi, että Jumala itse numero 4, Mikko Viitanen. Hyvää iltaa Jyväskylä! Numerolla 6 Kalle Koskinen on tällä hetkellä Jenkeissä, melkein NHL:ssä. Kalle, ne aplodit. Numerolla 8 Miika Roine. Erik Perrin! 12 Jari Kurripaakinen voittaja Jani Autupurainen! Halo! Mikä fiilis? Loistava fiilis! Hyvä Jyväskylä! Numerolla 13! En oo muista onko Rotta vai Näätä, mutta hän on Filip Riska! 15 kapteeni J.P. Hytönen! 17 Jari Jääskeläinen! Ja
Versace! Rotanien äänen toinen puolisko 28, Miika Lahti! Pieni mies, 29 teurastaja Jonne Virtanen! Eikä laita piskeet pystyyn, 31 maalivahti, toinen niistä Riku Helenius! 32 Joni Mylläri Myllykoski! 39 Olli Sipiläinen! 25 Samuli Kankaanperä! 44 Sami Vatanen! 47 Arto Laatikainen! 49 Tuomas Pilman! 51 Kristian Näkyvä! 64 Olli Malmivaara! Ja 82 Harri Pesonen! Suomen mestari 2012! Jep! Yhtä uupuu! Kuka puuttuu? Kuka puuttuu? Kapteenisto ja Erik Perrin. Tervetuloa estradille! Poika Kanada Malja! Ja eiköhän tähän tilanteeseen kuulu seuraava biisi. Tervetuloa Poju! Eiköhän tää niin, että Jyväskylä nostaa kaikki kädet ylös, joka ikinen! Tää on meidän juhla!
vuotta ja vielä varmuutta uudesta kodista. Muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika juhlia. Jäätä! Nyt poika sanoo, se kylpä se rauha ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Ääntä pojat! Nyt poika sanoo, se valvoo se rikkuu ja rällää. Katsella vällää, meidän poika on tullut kotiin. Hei! Kevät tullessa alkaa se kiima, alkaa kellosta loppua tiima. Vielä viimeisiin tosikoitoksi, ympäröivät onneijuuden päästäkin. Vaikka vuosittain ystävät naamat, kohta poika he syleille saavat. Nyt kapteeni käsille nostaa, älä suutele kun omaa lastaa. Nyt poika sanoo, se kylpä se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo se rikkuu ja rällää. Katsella vällää, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se kylpä se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo se rikkuu ja rällää. Katsella vällää, meidän poika on tullut kotiin. Mitä on tullut? Mitä? Poika on tullut kotiin. Mitä? Tullut kotiin. Vielä aikaa sotiin. Poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se kylpä se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo se rikkuu ja rällää. Katsella vällää, meidän poika on tullut kotiin. Ja kädet! Nyt poika sanoo, se kylpä se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo se rikkuu ja rällää. Katsella vällää, meidän poika on tullut kotiin. Kiitos Puju kiittää! Ja Virppa! Vessaamaan! Hukkapa sissu! Arvoisa juhlayleisö, jos näin hienosti voi sanoa, ei voi päättää juhlia mihinkään muuhun kuin seuraavaan suomalaiseen kiekkohelmeen tietyllä tavalla. Sakari Kuosmanen ja Finlandia! Kiitoksia kaikille tästä mahtavasta juhlasta, kiitoksia Jypille, kiitoksia Jätkille, kiitoksia joukkueelle, faneille. Kiitos! Sinun päiväs koittaa, yön uhka
päivä, niin ensin raikuvat aplodit jokaiselle veteraanille. Katsotaan mitä teitä lähtee. Tässä olisi joukkueen pyynnistä yksi juttu vielä, että otetaan vähän yhteislaulua tähän. Otetaanks? Miten se menee? Monni, miten se menee? Jyppi on uusi! Suomen mestari! Hei! Suomen mestari! Hei! Suomen mestari! Hei! Jyppi on uusi! Suomen mestari! Hei! Suomen mestari! Hei! Suomen mestari! Hei! Jyppi on uusi! Suomen mestari! Hei! Suomen mestari! Hei! Suomen mestari! Hei! Jyppi on uusi! Suomen mestari! Hei! Suomen mestari! Hei! Suomen mestari! Siitä olisi toinen pyyntö vielä, toinen yhteislaulu.